Mä oon Karoliina, mä oon 21-vuotias, mä oon kotoisin täältä Kauhajoelta ja mä oon nyt ekaa kautta ollut Karhubasketissa joukkuejohtajana. Pelipaikka kentän laidalla ja kasvattaja seuraa Karhubasketissa. Mä teen joukkuejohtajahommien lisäksi myös huoltajahommia meidän peleissä ja tänään on lauantai. Me ollaan lähdössä Saloon neljänteen välienä ja nyt pääsette vähän seuraamaan, mitä mun työtehtäviin kuuluu pelipäivänä. Meillä on peli tänään Salossa kello 17, mutta kello on nyt 9:30 aamulla. Mä oon tullut tänne vähän aikaisemmin. Mä aloitan eväiden tekemisellä ja sitten ruvetaan pakkaamaan pussiin tulevat kamat, mitä me tarvitaan pelissä. Mä pakkaan meidän mukaan tietysti peliasut, pyyhkeet, vesipullot, sit mitä me tarvitaan peliaikana tonne meidän huoltopakkiin. Siellä on lääkkeet, ensiaputarvikkeet ja sun muuta. Ja sit meillä on toi lämppäkassi, missä on meillä kuminauhat, palautusjuomat sun muut. Eli me pakataan kaikki täältä ja lastataan bussiin. Myös telkkari. Sanotaan, että mitä meillä ei ole mukana, niin sitä ei tarvitse. Meillä on ihan varmasti koko Korisliigan laajin tavaravarasto mukana. Mun mukana on myös sit meidän joukkueen toinen huoltaja Neija, joka luonnollisesti auttaa sit myös noissa huoltajahommissa, eli lähtee peleihin mukaan ja tehdään yhdessä sit niin kun pelin valmistavat hommat ja penkillä yhdessä sit pelin aikana huolehditaan meidän pelaajista. Matka tuonne Saloon on sen verran pitkä, että me syödään lounas vasta tuossa matkalla Kiikoisten ABC:llä. Siellä on tilattuna ruoka etukäteen ja sitten jatketaan siitä Saloon. Mulla on kommenttia jäätämästä. Tää on hyvä. Tää on uusi varas. Ei uskalla ottaa enää mitään muuta. Ei luotettu Hela Koskimiehen. No ei se ollut suositus edes. Se oli vähän epävarma. Epävarma mielipiteestä, niin ei uskalla maistaa uutta. Mennään täältä. Pelipaikalla luonnollisesti puretaan kaikki tavarat pussissa, meidän pelaajat onneksi aina auttaa kantamaan. Ja pukkarissa sitten ruvetaan jakamaan peliasuja ja laittamaan sitä pukkaria valmiiksi. Ja tietysti vaihtopenkki, eli viedään sinne pyyhkeet, täytetään pullot pelaajien lämmittelyä varten. Joukkuejohtajan hommia mulla ei juurikaan ole näinä pelipäivinä. Tasan se ruokailun hoitaminen ja sen maksaminen ja sitten pelipaikalle päästyä mä toimitan sinne toimitsijapöytään meidän kokoonpanolista. Aika ruotti silleen. Mä olin täyttänyt tämän kanisterin ja se kaatui mun päälle. Mä olin niin kauhean kiire puoliajalla. No nyt siin vähän. No mitä tapahtuu? Ei ole mitään vaikkaa jäänyt. Meillä ei yleensä ole Neijan kanssa tapana syödä penkillä pelaajien lämmittelyn aikana, mutta Salossa Poutsa on luonut meille munkit sieltä ja on niin hyviä munkkeja, että pakko kyllä saada ne sieltä. Niin tänään syötin pelipäivän munkit penkillä. Seuraava kohtaa on 1.3.
ensimmäisenä meillä on neidän kanssa selkeä työnjako, että toinen hoitaa pyyhkeet ja toinen pullot siinä ensimmäisellä puoliskolla ja sitten vaihdetaan toiseksi puoliskoksi. Pelin aikana, kun vaihdetaan pelaajia, pelaaja tulee penkille vaihtoon, niin annetaan tietysti vesipullo ja sitten pyyhe. Sitten siirrallataan ees taas lämpää kolmanperän aikana ja sitten tulee aikalisia, mikä on sellainen paniikin aihe, kun ei ole yhtään valmis. Se pitää kerätä kaikki kimpsut ja kampsut ja sitten me siellä ryömitään siellä maassa ja kerätään niitä tavaroita, pulloja sieltä penkkien alta. Ja sitten onneksi nyt tänään ei saattanut mitään haavereita, mutta yleensä sitten vähän laitetaan lastaria tai teippiä, jos on kyseessä pienempi vamma, että Raimo hoitaa sitten noin isommat, jos on venähdyksiä tai kramppeja sun muita. Ja tänään tietysti lähdetään voitonkaan kotiin. Ollaan nyt tilanteessa 3-1 tässä sarjassa ja tiistaina voidaan ratkaista kotona päästä finaaleihin. Tietysti pelin jälkeen niin tarkoituksena on kaikki kimpsut ja kampsut pakata uudestaan ja ottaa ne kotiin mukaan. Salohallilla meillä on aina ruokailu pelin jälkeen, eli syödään siinä ja sitten lähdetään kotimatkalle. Tänään kotimatka on onneksi lyhyt, koska voitonkaan lähdetään. Se aina lyhentää kotimatkaa huomattavasti. Got chasers. You got chasers, baby. Chasers. Nyt ollaan saavuttu kotiin ja sitten tietysti taas puretaan bussi, eli kaikki kamat paikalleen varastoon. Kaikki mitä sinne kuuluu ja sitten pyykit odottamaan pesua ja sitten iskit koneeseen ja siinä se. No nyt mä itse laitoin sen saamani käsipaperin tänne vessan pönttöön. Ei aikanaus. Oi
Kiitos kun seurasitte mun päivää ja mä en tykkää kun kädet menee näin. Marian nimi on mummo. Jee! Miksi mä otin näin kodet? Okei, uudestaan. Well,